seksuaalipoliisi viesteitä Karoliina. Meidän tyypillisin rituaali on meidän uuden jäsenen vastaanottorituaali, joka on kolmiportainen, kolmiosainen, eli on oppilasmuurari, veljesmuurari ja mestarimuurari vastaanottorituaali. No hei, Lauri Paavola tässä. Terve. Kyselen siitä lausunnosta, minkä te olitte antanut Helsingin Sanomille liittyen tähän Esplanadin kirjoitustapaukseen, missä oli videolla ollut Antti Peltarin näköinen henkilö antamassa poliisille ohjeita, ja te olitte sitten Helsingin Sanomissa kiistäneet, että kyseessä olisi Antti Peltari. Niin onko mitään tietoa, kuka tämä henkilö sitten, joka siviilivaatteessa jako ohjeita poliisille, ja joka niin kuin ihan teidänkin mukaan oli hyvin Antti Peltarin näkönä? Mutta meidän muu toiminta myös perustuu rituaaleihin, eli määrätyllä tavalla juhlamenoihin. Ollaan juhlallisessa tilaisuudessa aina. Esimerkiksi loosin virkailijoiden noin 15 virkailijan virkaan asettaminen kerran vuodessa menee tietyn samanlaisen rituaalin mukaan vuodesta toiseen. YouTube-kanava, teidän vapaa media. Niin
En oo. Joo. En arvosta Hesarin toimittaja. Mut mä ajattelin, kun mä te tavoitin, niin voitteko vastaa parin kysymykseen? No, tässä vaiheessa mä en valitusti vastaa nyt mihinkään kysymyksiin. Tuohon liittyy, että medialle me vastataan. On ihan niin kuin, ja tiedotteet kyllä heille lähtenyt, että tota niin. Siinä on nyt se tällä hetkellä se, mitä mä pystyn tästä asiat kertomaan. Okei, mut ei. Oletteko te suojelupoliisissa töissä? En ole. Oletteko te suojelupoliisissa töissä? En ole. Oletteko te suojelupoliisissa töissä? En ole. Okei, okay, mä googlin teidän nimen, niin sieltä tuli suojelupoliisin sivu. Joo, kiitos. Hei, mutta kuten mä sanoin, niin ne asiat, mitä mä pystyn tiedottaa tästä asiasta, niin ne me ollaan medialle jo tiedotettu. Okei, mitä te tiedottaa näille kolmelle medialle, jotka tehtävät näitä, niin siksi mä ajattelin, että te ehkä haluaisitte myös vastata tällaiselle vapaalle medialle, joka kysyy kysymyksiä, mitä muut mediat ei kysy. Niin tosta. Joo, mut kiitoksia hei sulle ja hyvää päivän jatkoa. Oletteko te suojelupoliisissa töissä? En ole. Yeah, come again! Kiitos hei. Sillä ei ole mitään tekemistä vapaamuurin kanssa. Tämä on niinku ihan sanoisinko suoraan, että puppula.